Miilu on tullun. Katsotaanpas äkkiä, minkälaisia uutisia on Lohirannasta. Olinhan siellä minäkin ja minä bongasin, että Miilun toimittaja oli ottamassa kuvia siellä. Kävihän se meidänni myöntipöyvän ohi kulkemassa kameran kanssa. Tätä on jännityksellä odotettu tänne asti siitä viikonlopun jälkeen, että milloinka tullaan lehti, että nähdään. Aarteita, leipävartaista, sähköikonia ja vaskoolista jakkaroihin. Tuommoinen samppa oli siellä ja mitäs nyt, Toppisen Maija ja Veijo Korhonen on tehnyt ne tuommoisia puutuotteita, mutta täällä on särkäs pikkupöytä, seisova pöytä, se oli minun. Tämä sopii kyllä poikamiehelle ja aikapojallekin. Ja sitten tuommoinen ankkuri oli mulla kanssa. Se löytyi joskus aikanaan vieremään jätepisteen metallinkeruulaarista. Ja minähän sen poimin heti talteen. Siellä oli siellä rompepäivillä semmoinen 90 ukko, joka ties kertoa tuosta ankkurista, että sitä on tuki uitossa käytettynä. Että se on vaijerin päässä ollut ja siinä on vinssi ollut toisessa päässä ja sillä on vejelty kaiten niitä tukkilaattoja, jos minä oikein ymmärsin. No tässä ollaan justiinsa tultu tänne nyt myöntialueelle saavuttiin ja jäättiin saman tien kiinni tuohon nurmikolle, kun siinä aamupäivällä on vähän vettä ripeksin. Siinä oli sitten hyvä paikka, kun Aato istahti siihen nurmikolle, niin ajateltiin, että myyvään kärri tyhjäksi siinä sitten. Päästään kevyemmällä kuormalla liikkeelle viikonlopun jälkeen. Elikkä tässä ollaan Lohirannan rompepäivillä nyt. Paikka maksua maksamassa. Ihan mukavan näköiset tilat on tiellä. Tiellä toimia ja puuhastella ja tie vaikka tulisi käytyä yöelämässä. Romppeita siellä ei hirveästi kerinnä kuvata, kun piti istua tuolla oman meidän porukan myöntipöyvän takana. Piti pönöttää siellä. Vähän tämmöiseen iltaelämään keskittyy nämä videoklipit, mitä tuli otettua. Tässä ollaan justiinsa iltapala makkaroita syömässä ennen saanavuoroa. Tuossa ihan selän takana on saana ja Juko Listi on super diggi. Mitenköhän tämä toimii? Täällä on iänimiehen iänentoisto laitteisto. Siinä on EKK73 YouTube-kanavan välineitä ja tuolta on itse herras saapastella. Sanohan päivää. Päivää. Nämä kai tullu kovalla rahalla tapahtumiin soittelemaan iskelmiä. Vipusta kun vääntää, niin
Suopi kaiuttimet alaspäin tai ylöspäin. Johan on vehkeet. Pelit ja vehkeet. Siellä on kaiuttimia semmonen terttu, että kuuluu metakka kyllä. 20 kaiutinta ja 20 kaiutinta. 700 wattinen päätevahvistus. Laitetaanko ylös maasta? Nytkö lähtö? Vielä noussu. Semmonen peli. Pelit on ja vehkeet. Etukuorma on vastapaino. Vastapaino, etupaino, kuormoja. Kahtokkehan Ekin kanavaltakin katkelmia elävästä elämästä. Sinne se 9,5 metriä noussa. Niin se on, eli täällä hei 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 lapset rakkaat, kohta pääsee pyöräyttämään ja tämä onnilykyn onnenpyörähän, siinähän voittaa muuten aina varmasti jotain. Ja se tapahtuu näin, aina vauhtia ei tule tästä. Ja sitten kipikapi painamaan käsijarrua näin. Sitten onni katsoo, että mitä siinä on. No niin, mikäs numero se tämä? Sehän on 12. Ja mitäs meidän voittoluettelu sanoo? Siitähän saa karamellin ja ilmapallo. Tässä pyörässä, onnenpyörässä voittaa aina. Tässä on ilmapallo ja karamelli, varma tuo. Mutta mitä muuta, niin se on siellä ensin. Karkkinoidikkästi se menee ihan. Kiitoksia. Ja sitten yksi tuupihuivi. Tietenkin kun pyöräytyt nyt aika hyvin. Sehän piti sinun pyöräyttää, mutta esimerkiksi tällaisen onnenpyörä sitten kohta pyörää. Se vaan kunnon vanha parta lapsi kippiäisi siellä voitoille onnilykyn onnen pyörässä. Vaan nyt olisi lähtökahvien aika oikein kakuun kanssa. Myöntiporukka ja tietysti Paulikin. Riipastaan tuossa kahvit ja ruvetaan pakkoamaan kamppeet kassa. No nytpä ollaan kotona. Katsotaanpas miten tämä homma meni. Leiriytyminen maksoi 52 € ja kahden illan saunavuorot oli molemmat 15 €. Eli 82 € meni siihen rahoa ja muutama euro vaahtokarkkiostoksiin. Mitäs siitä jäi käpäällään sitten? Siitähän jäi euron kolikoita, hirmuinen terttu. Vaikka suuri osa tuli jo ajettua sillä Super Dick-kaivurilla siellä. Tärvättyä. 10, 30, 50, 70, 80, 90, 100, 110. 112, 114, 116, 118, 120, 121, 122, 123, 124, 125 €. Jää, tilipäivä koettiin.